Perussuomalaisten Lulu Ranne käytti puheenvuoronsa liikenne-, viestintä- ja sisäministerinä keskittyen erityisesti Suomen turvallisuuteen liittyviin ajankohtaisiin kysymyksiin. Hän korosti heti alussa, että ilman turvallisuutta ei ole tulevaisuutta, ja tämän vuoksi hallitus vahvistaa turvallisuutta monilla eri sektoreilla. Ensimmäinen ajankohtainen asia, jonka Ranne nosti esiin, oli rajaturvallisuus. Hän totesi, että tilanne itärajalla on muuttumaton ja raja pysyy kiinni. Rajaviranomaiset seuraavat jatkuvasti tilannetta ja toimia rajan läheisyydessä, mikä on täysin normaalia toimintaa. Tällä hän halusi viestiä, että rajaturvallisuus on hallinnassa ja viranomaiset toimivat tilanteen mukaisesti. Toinen ajankohtainen asia, johon hän viittasi, oli satelliittipaikannushäiriöt erityisesti merialueilla. Ranne totesi, että nämä häiriöt eivät tule yllätyksenä ja että turvallisuusviranomaiset ovat jatkuvasti päivittämässä toimintaohjeita ja laitteistoja. Hän korosti myös, että he ovat jatkuvassa yhteydessä merenkulkualaan ja välittävät tietoa eteenpäin. Vuonna 2024 on tulossa uusia järjestelmiä, jotka parantavat tiedonkulkua ja mahdollistavat entistä paremman varautumisen. Lisäksi Ranne korosti, että merenkulun ammattilaisilta edellytetään kykyä navigoida myös manuaalisesti, ei pelkästään automaattisesti. Puheenvuorossaan hän myös otti kantaa Suomen kokonaisturvallisuuteen. Hän totesi, että Suomi on jatkuvassa yhteydessä muihin EU-maihin ja että ministerit käyvät jatkuvaa vuoropuhelua siitä, miten turvallisuutta voitaisiin parantaa EU-tasolla. Hän mainitsi erityisesti Pohjoismaiden ja Baltian maiden tiiviin yhteistyön, joka on keskeistä pyrittäessä vaikuttamaan EU:n suuntaan. Ranne nosti esiin Suomen mallin, josta muut EU-maat haluavat ottaa oppia, ja painotti kansainvälisen yhteistyön merkitystä. Lyijykielosta puhuttaessa Ranne viittasi siihen, että Suomen on tuotava esiin omat erityisolosuhteensa ja kansallinen turvallisuus. Hän korosti, että Suomen puolustuskyky, harjoitustoiminta ja todelliset ympäristöriskit on huomioitava EU-päätöksenteossa. Tämä on asia, jonka viestittämistä Suomen tulee jatkaa toistuvasti, koska asiat eivät aina mene kerralla perille. Lopuksi Ranne puhui nettiyhteyksistä ja verkkojen turvallisuudesta. Hän kertoi, että operaattorien ja viranomaisten välinen yhteistyö on tiivistä ja että koko ajan etsitään uusia tapoja parantaa ja vahvistaa verkkoja. Hän kuitenkin totesi, että vaikka ongelmia on, koneisto toimii ja hätiköityjä päätöksiä tai ylilyöntejä on vältettävä. Yhteenvetona voidaan todeta, että Ranteen puheenvuorossa korostui Suomen varautuminen erilaisiin turvallisuusuhkiin, kuten rajaturvallisuuteen ja satelliittipaikannushäiriöihin. Lisäksi hän painotti EU-yhteistyötä, kansallisten erityisolosuhteiden huomioon ottamista ja kykyä hallita turvallisuustilanteita monilla eri tasoilla. On poistuttava 5 minuutin kuluttua. Olkaa hyvä. Kiitoksia, arvoisa puhemies. Ensin totean, että ilman turvallisuutta ei ole tulevaisuutta. Ja tämän vuoksi hallitus vahvistaa turvallisuutta laajalla rintamalla. Ennen kuin menen ihan noihin vastauksiin, niin nostan esiin 2 ajankohtaista turvallisuuteen liittyvää kokonaisuutta. Ja toinen on tietenkin rajaturvallisuus ja toinen on satelliittipaikannushäiriöt erityisesti merillä. Molempien osalta voi todeta, että turvallisuuskoneistomme toimii. Olemme varautuneet erilaiseen hämmennykseen ja kiusantekoon, joten tilanne on hallinnassa. Itärajalta voi todeta, että tilanne on muuttumaton ja raja pysyy kiinni. Rajaviranomaiset seuraavat tilannetta ja toimintaa siellä rajan läheisyydessä jatkuvasti ja aina. Tämä ei ole mitenkään poikkeuksellista. Sitten voidaan todeta satelliittipaikannushäiriöiden osalta, että nämäkään eivät tule meille yllätyksenä. Meillä on jatkuvasti käynnissä toimintaohjeiden ja erilaisten laitteiden päivitys. Ja olemme jatkuvasti yhteydessä ja viemme viestiä koko merenkulkualalle. Ja ensi vuonna meille tulee käyttöön myös erilaisia uusia järjestelmiä, joilla viemme sitten viestiä eteenpäin. Ja edellytämme myöskin sitä, että liikennepuolella ammattilaiset pystyvät navigoimaan myös manuaalisesti, eivät ainoastaan automaattisesti. Ja tällä mennään. Sitten ihan näihin kysymyksiin. Kokonaisturvallisuuden timantti. Suomi tietenkin on jatkuvasti yhteydessä
muihin EU-maihin ministerit niin osaneuvoston osalta kuin liikenne- ja viestintäneuvostojen osalta, niin käymme sitä jatkuvaa vuoropuhelua siitä, että kuinka asioita voitaisiin parantaa EU-tasolla. Suomen mallista halutaan ottaa oppia ja tietenkin me käymme hyvin tiivistä yhteistyötä erityisesti Pohjoismaiden ja Baltian kanssa siitä, että kuinka pääsisimme vaikuttamaan sinne EU-suuntaan paremmin. Nordic-Baltic-yhteistyö on tässä aivan keskeistä. Jos mietitään sitten vielä lyijykieltoa, josta edustaja Ronkainen kysyy, tässä on kyse ihan samantyyppisestä asiasta. Eli meidän pitää tuoda ne Suomen erityisolosuhteet, kansallinen turvallisuus, meidän puolustuskyky, harjoitustoiminta ja ne todelliset ympäristöriskit, mitä tästä lyijystä aiheutuu sinne EU-kentille. Ja tätä täytyy jatkaa. Meidän pitää toistaa näitä viestejä. Asiat eivät mene kerralla selvästikään perille. Nettiyhteyksien osalta operaattoreiden yksityisen viranomaisten yhteistyö on varsin tiivistä ja tässä on tulossa tietenkin parannuksia. Etsimme niitä uusia keinoja koko ajan, kuinka näitä verkkoja voitaisiin parantaa ja vahvistaa. Ja tässä myöskin on hyvä todeta se, että tietenkin niitä ongelmia on, mutta koneisto toimii ja hätiköityjä päätöksiä tai turhia ylilyöntejä kannattaa välttää. Kiitoksia.